Tämmönen paikka löytyy. Vitsi, alkaa just sataa vettä. Tuli just tuolta juhannustansseista, että makkaranpaista. Tässä on joku ollut aikaisemminkin. Sain sitä kyllä tanssia tuolla tansseissa. Aha, siellä on joku kala. Mulla mato onkin, mutta ei oo matoja. Mutta tuo. Ne syttyykö niitä? Onkohan nää miten? Miten kuivuu? Tulee hyvät savumerkit tonne vastarannalle. Jos oikein savuttaa. Käydään vähän kahtoa tuolla sillä aikaa. Kahtoin kartassa, että tänne menee tämmönen polku ja hiekkaranta. Niin en ole aikaisemmin käynyt, niin tää on tosi hieno. Ei täällä kyllä näy muita. Täällä on yö. Nyt kello on jotain 1 tai 2 varmaan. Täällä on näin valosaa. Tosi kiva. Sitten mä menen kattotelttaan yöksi. Huomenna taas toiset tanssit. No nyt se meinaa tuo aurinko tuolta tulla. Eikä se on noin korkealla ja kello on just joku... Otahan. Se on 2:30. Niin se ois kyllä aika korkealla, jos se ei olisi noita pilviä. Äsken ajoi tuolta yksi vene ohi. Ei ole tulleet tänne. Harmi. Olisikohan pitää mennä vilkuttamaan tuonne, totta kai kyytiin. Nyt löytyi yöpaikka. Kello on 03:37. Pitäis vissiin ruveta nukkumaan. Tänne oli tosi huono tie. Mutta tänne mahtuisi aika paljon maastoautoja. Mulla on vielä yhtään mekkoa, mitä piti ottaa niitä juhannuskuvia. Niin tältä puolen. Aukastaa eka nää. Lähtee tästä.
Sitten on vetoketju. Tää on tää vaikea osuus. Aina kun laittaa kiinni, niin yksi porohi oli tossa semmonen iso sarvipäinen poro, kun mä tänne tulin. Kunhan se ei yöllä tuu herättää. Ei kun niin, tuo pitää. Tää toi vetoketju saa nyt. Mulla on ovi lukossa. Täältä. Pitää välillä aina nousta tänne, niin yltää. Aukeaa tästä tälle. Aina täältä tulee nää. Mikä nämä on nimeltä? Ja näin on mun yöpaikka sitten siinä. Tää nyt tässä on mulla vähän niinku 2 eri säätöä. Mihin se luki tuo? Ehkä tuo parempi olisi toi tossa. Ja sitten me laitetaan nämä. Tästä näin. Täällä alkaa olla noita itikoita. Aika paljon. Toivottavasti se ei sada yöllä. Tai vielä vähän jos ukkostaa, niin sitten mä oon herättävä ja mun täytyy olla auto. Ei se oo kyllä luvannut. Mä olisin halunnut järven rannalle, mutta olisi tossa ehkä ollut semmonen yksi hyvä paikka, mutta siinä on joku veneen laskupaikka, niin mä luulen, että siinä on sitten kyllä liikennettä näin juhannuksena, niin kivaa siellä sitten nukkua. Niin parempi kuin tänne tulin. Täällä saa olla kyllä rauhassa. Ei tämä akku. Paljonkohan tässä menisi? Mitähän näkee nyt tuossa videolla. Kohtapa on valmista. Sitten ei oo, kun mä katan noin makuupussit ja tyynyt tuonne. Pääsee nukkumaan. Kun siellä on toi, just pattia tulee valmiina tuolla mukana, niin sekin kulkee aina. Menikö se pohja? Taisi mennä. Moi! Nyt mä lähden nukkumaan. Ei. Jaha.
Tääpä nukuutti. Uhu. No se on mukava herätä ladan katolta. Semmonen markiisi olisi kyllä hyvä, jos tällä kun vettä sattaa, niin se pystyisi just olemaankin vielä vähän pitempään. Niin. Mä sitä tuolla pystyy olemaan tuolla kattotelta alla, mutta siihenkin pitäisi ehkä joku... Tää vähän rakennella tätä. Kun pitäisi saada eka niinku kuntoon koko auto, niin sen jälkeen vasta aloittaa sitten tuo rakentelu.